Urheiluvieraan Jouha tässä. Morjes! Jos missasit nyt mun eilisen viestin, niin mä kävin tossa pari päivää sitten hyvällä jäsenkorjaajalla. Ja mä tein semmoset huomiot hänen hoidostaan, että se tekniikka, mitä hän käytti, oli pitkälti semmonen niin kuin venittävä pumppaus. Ja hänen kertataksansa on 85 €, ja mä näytän nyt, mitä sä pystyt tekemään itse sitä venittävää pumppaustekniikkaa, ja voit vaikka säästää sitten 85 €. Ja mitä mä tarkoitan venyttävällä pumppauksella, niin lähdetään nyt ensin liikkeelle, mitä tarkoittaa pumppaus. No, sillä mä tarkoitan sitä, kun esimerkiksi täällä nyt vaikka kyynärvarren alapuolella, tai sun lihakset, supistuu ja venyy. Ja kun toistetaan tätä liikettä, me saadaan sinne pumppausliike. Ne menee lyhyeksi, pitkäksi, ja ne kudoskerrokset siellä liukuu. Ja nyt esimerkiksi rullalla, kun sinne painetaan, saadaan paine sinne, ja sitten se liike sinne mukaan. Ja venyttävä pumppaus tarkoittaa nyt, että pelkän paineen lisäksi me lisätään pieni venytys. Eli voidaan kumpaan tahansa suuntaan tai vaikka poikittaissuuntaan viedä sitä venytystä sinne. Esimerkiksi pohkeessa, jos käydään pohjetta nyt esimerkkinä, ja samalla nilkan pumppausta, nilkkaniveltä saadaan sieltä liikkeelle, haet sinne sopivan paineen. Ja nyt ei saa sattua, ei saa jännittyä ne kudokset sieltä, jotta pysyt rentona. Tarkoitus on nyt rentouttaa niitä kudoksia, saada jumeja auki, ei aiheuttaa lisää. Niin haet sen sopivan paineen. Saa vähän tuntua semmoista makeata, mitä nyt tämmöisessä käsittelyssä vähän tuntuu, mutta ei kipua. Ja lähde sitten pumppaamaan nilkkaa. Koukkuun ja suoraksi. Ei tarvi olla mikään maksimaalinen rutistus. Mutta semmonen rento, että käytät koko liikeradan, vedät ton ilkan niin koukkuun kuin se tossa menee ja ojennat suoraksi. Vaikka 3 pumppausta yhdessä kohtaan. Sitten siirryt seuraavaan kohtaan ja pumppaat uudelleen. Ja tähän nyt voisit sen venytyksen lisätä niin, että tässä poikittaisvenytys onnistuu helposti sille, että viet jalkaa joko vasemmalle tai oikealle. Eli saat hiukan niitä kudoksia liukumaan, tuntuu semmoinen poikittainen venytys, ja pumppailet sitten siitä. Ja jos sä haluat sitä venytystä aikaiseksi pitkittäisessä suunnassa, niin tämän rullalla se nyt ei ihan tällaisenään onnistu, koska kun sä yrität työntää vaikka tonne päin, että sä saisit hiukan venytystä, niin rulla liikkuu mukana. Eli rullalla saa vaan sitä painelua. Mutta voidaankin käyttää esimerkiksi pyyhettä nyt apuna. Eli mä oon rullannut pyyheen nyt silleen, että molemmista päistä tämmönen pieni pato, stopperi tohon noin, laitetaan rulla väliin. Niin nyt tää tökkää, tää rulla ei rullaakaan tosta yli, koska on liian paksu stopperi tossa edessä. Ja nyt, kun sä laitat sen pohkeen päälle, niin sä pystyt luomaan pitkittäissuunnassa venytystä vaikka nilkkaa kohti tai polvea kohti ja siihen yhdistää sen pumppauksen. Rulla pysyy paikalla, kun se tökkää tuohon pyyheeseen ja sit sä voit aina välissä vähän vaihtaa kohtaa, mitä sä sieltä käsittelet. Tonne sääreen pohkeeseen se on erittäin helppo tehdä, kun nilkkaa on helppo pumpata. No mitäs sitten polven kanssa? No, etureiden kohdalla samat jutut voi soveltaa päinmakuulta. Tänne on aika helppo tehdä tästä. Asento on vähän hankalampi, joutuu kannattelemaan itteensä, mutta onnistuu helposti. Mutta miten sitten takareiden puolella? Et kun tätä ei pystykään tässä lattia vasten oikein työstämään. No, sitten menet tuolille istumaan. Ja putkirulla se ei ihan onnistu, mutta sitten jos sulla on se faskiapallo. Tuolille istumaan, faskiapallo alle. Sieltä pumppailet. Sitten tuolla pakarassa se on hiukan hankalampaa, sitä on vaikeampi pumpata. Sitten sä voit tehdä niin, että haet sen sopivan kohdan, menet rullan päälle ja sitten lähdet nostelemaan jalkaa. Eli nostat jalkaa vaikka tuolta ylöspäin ja viet toiseen suuntaan tuonne ulemmas. Eli se ajatus, että saat tänne lonkan seudulle mahdollisimman paljon liikettä. Se liikerata ei ole kovin iso, kun lattiakin taas on tossa tiellä,
Mutta saat pikkasen sitä liikettä, semmoista pumppausta, hiukan supistusta, venytöstä siinä. Selän puolelta nyt sit kans onnistuu aika hyvin. Nimittäin... voit käydä nyt koko rangan mitalta, ihan siitä rangan vierestä ne pitkittäiset selkälihakset läpi. Mut muista se, että älä mene suoraan rangan päälle. Sä haluat olla joko vasemmalla puolella selkää tai oikealla puolella, et suoraan nikamien päälle. Esimerkiksi nyt mä kallistan hiukan oikealle puolelle, että mä oon oikeanpuolimaisten pitkien selkälihasten päällä. Ja haan sen sopivan kohdan. Ja sitten pumppaukset päästän itteni alas ja sieltä ylös. Mutta tässä on hyvä huomata se, että tarkoitus on saada se paineen alla oleva kohta liikkumaan. Eli helposti käy niin, että vaikka pää heiluu täällä tai ylävartalo, mutta tämä kohta pysyy paikallaan. Eli sun huomion pitää kiinnittyä siihen kohtaan, mitä sä käsittelet, mitä sä painat. Eli siinä kohtaa, meneekö lihakset venytykseen, eli sä vedät sun selän pyöreäksi, silloin ne menee pitkäksi, venyneeksi. Ja sitten kun sä päästät tänne alas, ne menee lyhyeksi, rennomaksi. Ja tässä monesti samalla sitten niitä lukkojakin sieltä naksuu. Ja käsivarsin tämä onnistuu nyt sitten myös hyvin. Esimerkiksi ranteen kanssa, kyynärvarsien lihaksen kanssa. Tähän sä voit tehdä omin sormin, tai sitten jos sulla on se krapavälineenä, niin tästä on helppo pumpata. Pumpata rannetta ihan joka suuntaan. Sama juttu hauiksen ja ojentajan kanssa. Kyynärpäätä on helppo pumpata tosta noin. Se voi olla vähän omilla sormilla. Voit ottaa rulla-apuvälineeksi tai jos sulla on esimerkiksi se krapa. Elikkä pieni kertaus. Venyttävä pumppaus. Yhdistetään siihen se lihasten supistaminen ja pitkittäiseksi vieminen, elikkä lihastyötä. Saadaan se nivel liikkumaan, eli saadaan niveltä hoidettua kanssa, saadaan sitä. Sitä voi vaikka pyöritellä, koukistaa, ojentaa sivusuuntiin, kaikki liikeradat sieltä. Ja sitten sillä venytyksellä sä saat täsmävenytystä haluttuun suuntaan. Sitä voi tehdä nyt ihan joka suuntaan. Se voi olla ylöspäin, alaspäin, poikittain, 360 astetta. Mihin suuntaan sulla tuntuu, että hei, tossa tuntuu makia venytys, oho, tohon tökkää, tossa on aika tiukkaa. Ja... ei muuta kuin lähde kokeilemaan, lähde etsiä niitä jumisia paikkoja sieltä. Ja mä pidän aiheesta tästä putkirullaamisesta Facebook-live-lähetyksen sunnuntaina 11. päivä. Voit tulla sinne kyselemään kysymyksiä, perehdytään vähän syvemmälle tähän aiheeseen. Ja tuossa lähipäivinä tulee lisää matskua tästä putkirullauksesta. Ei mitään, nähdään seuraavalla videolla.